Katsotaan vähän Edit ja Preferences-valikkoja, varsinkin Graphics. Mulla on erittäin hyvä näyttöohjain, jossa on paljon sisämuistia, eli 1 giga, ja mä voin laittaa Quality and Performance maksimillaan, eli Ultra ja Customs, ja mä voin laittaa Draw Distance 400, eli miten paljon mä näen, ja kaikki yksityiskohdat, Everything, ja Water Reflections, ja Atmospheric Shadows ja Basic Shadows, eli kaikki mitä on mahdollista nähdä, mä näen tällä näyttöohjaimella. Usein luokissa on peruskonetta, että ei kannata mennä niin korkealle, eli mid tai low olisi ehkä hyvä asetus, ja customs edes, eli low ja apply olisi hyvä, mutta laitetaan sitten maksimillaan tämä customs ja okei. Täältä löytyy myös avatarin rendering, avatar impostors on erittäin tärkeä myöskin, että jos te menette johonkin paikkaan, jossa on paljon avatareja, ja jos ne avatarit pukeutuu vähän niin sanottu raskaalla tavalla, eli heillä on paljon primitiiviä päällä, varmasti teidän näyttöohjain sitten kärsii siitä ja ei pysty käsittelemään kaikki grafiikkia, eli on hyvä, että Avatar Impostor on valittuna. Se tarkoittaa, että näyttöohjain näkee avatarit ei enää 3D-ulottuvuudella, mutta vain 2D-ulottuvuudella. Ja miten katsotaan, paljonko tavallaan avatarit painaa Signafissa. Me voimme katsoa tästä Advanced-menusta, eli jos Advanced-menu ei näy, painakaa Ctrl-Alt-D. Ja kun mä sanon D, se ei tarkoita delete, se on Ctrl-Alt-D näppäimintä. Eli ja näkyy Advanced ja Rendering ja Info Display ja sitten Avatarin Rendering Cost. Ja nyt näkyy pinuku tässä, joka kertoo, että mun avatar on, sanotaan näin, että aika normaali avatar, eli se tarkoittaa, että koska se luku on virheä, eli tarkoittaa, että ei ole paljon avatarilla. Ja hyvä, että jos luku olisi keltainen tai punainen, sitten se tarkoittaisi, että avatarilla käyttää aika paljon primitiivisiä ja rasittaa näyttöohjain. Kiitoksia. Tässä minä olen Jorgito Arado ja ei, mutta mitä mieltä te olette? Pitäisikö vaihtaa paittaa? Tämä paita näyttää vähän vanhalta, mutta okei. Tänään tarkoitus on kiinnittää objektiin avatareen. Eli tehdään joku objekti, eli create ja kuutio tai no laitetaan silinderi tässä ja object ja 5 senttiä ja 5 senttiä myös tähän ja se korkeus olisi mitä 1 metri. Hyvä. Laitetaan vähän tekstuuria, eli tekstuuri blank, mutta color olisi ruskea. Yes. Ja mitä? No, select on hyvä. Ja olisi hyvä laittaa hyvä nimi tälle objektille, eli olisi stick. Yes. Hyvä. Ja nyt pitää ottaa tämä stick inventoriin. Ja inventorista löytyy varmasti se stick. Mulla on aika paljon täällä esineitä ja mä haluaisin attach to right hand. Hyvä.
nyt se stick on kiinnitetty käteen. Me voimme sulkea tämän ikkunan ja laitetaan pikkusen se asento jo nyt. Ja nyt minulla on keppi, joka on kiinnitetty sitten aina samassa asennossa käteen. Okei, ei ole ehkä hyvin käytännöllinen stick kädessä, mutta tarkoitus on vain näyttää teille, miten tämä toimii. Ja katsotaan tästä myöskin, että mitä mulla on päällä. Eli jos mä kirjoitan worn tähän inventoryin ja näkyy, että mulla on se stick tässä, worn on right hand, ja mä voisin tehdä detach. Ja nyt mulla ei ole enää stickia kädessä. Hyvä, kiitoksia. Taas tänään katsotaan vielä uudestaan se attach tai kiinnitys, objektin kiinnitys avattareen. Ja tässä olisi versio 2, eli toinen mahdollisuus kiinnittää esineitä. Eli luodaan esine ja esimerkiksi pieni silinderi ja olisi stick 2 esimerkiksi, ja objekti olisi 5 senttiä ja 5 senttiä myös, ja 1 metri korkeus, joo, hyvä. Ja texture blank ja sitten color ruskea, hyvä. Nyt meillä on se objekti tässä. Objekti mä voisin klikata ja ottaa, niin kuin mä olen tehnyt ensimmäisessä videossa, mutta me voisimme tehdä niin, että more ja attach ja valita right hand esimerkiksi. Ja nyt se esine on nyt kädessä. Mä voisin vielä muokata pikkusen, että se esine olisi parempi. Näin. Hyvä. Ja nyt se esine on kiinnitetty kädessä. Ja esine me voimme ottaa pois. Näin. Ja detach. Katsotaan inventorista nopeasti, mitä löytyy sieltä. Löytyy sieltä se stick. Ja stick. Attach. Where. Eli samalla tavalla me voimme ottaa inventoriin tai valita, mihin kiinnitetään avattareen second F:ssä ennen kuin otetaan inventory. Eli 2 mahdollisuutta kiinnittää esineitä avattareen. Kiitoksia. Tässä minä olen Jorgito ja katsotaan vähän vielä Edit Preferences ja nimenomaan Communication välilehtiä ja 3 asiaa tässä. Send IM to email, eli tarkoittaa, että kun ette ole linjoilla, eli Second Lifeissa, ne kaikki henkilökohtaiset viestit, eli IM-viestit, menevät kuitenkin teidän sähköpostiin lokeroon, eli se on hyvä. Ja sitten 2 asiaa vielä, eli save log of IM on my computer, eli myös ne henkilökohtaiset viestit, jotka te saatte Second Lifeissa, ne tallentuvat esimerkiksi mun koneeseen, koska olen valinnut sen. Sitten kysymys, että mihin ne menee ne IM-viestit, eli tässä Change Path te voitte muokata, mihin te haluatte, että ne viestit tallentuisivat. Eli olen valinnut tässä omat tiedostokansion. Hyvä. Ja sitten vielä muutama sana tästä Save log of local chat of my computer. Eli kun te kirjoitatte tähän chattiin, eli kaikki chatit, meni suljen ikkunan, avataan uudestaan, eli chatit tallentuvat myöskin samaan kansioon, eli tallentuvan koneeseen. Hyvä. Eli 3 asiaa tässä. Send IM to email, save log of IM of my computer ja save log of local chat on my computer. Hyvä, kiitoksia. Suljetaan ikkuna.
Moi moi! Tässä hiikalatikossa ja katsotaan miten me voimme kopioida toisella tavalla objekteja eli create ja valitsen laatikkoon. Hyvä. Ja sitten stretch tai sitten Ctrl Shift eli mä valitsen Ctrl Shift pohjaan ja sitten teidän vähän tästä ei onnistu vielä tässä. Nyt mä haluan jo just, eli akselista. Ja Alt pohjaan ja katsotaan vähän tarkemmin. Okei. No miksi ei? Pikkusen isompaa, eikö niin? Eli stretch ja näin. Okei. Nyt mä olen tyytyväinen. Mulla on paneeli ja halusin kopioida tämän paneelin. Tietysti mä voin tehdä Shift pohjaan ja kopioidaan tästä, eikö niin? Mutta mä haluaisin, että olisi ihan vieressä se paneeli, eli joko mä teen näin, ja Alt Zoom katsotaan mitä tapahtuu, ja eikö niin, että tuli vähän värinä tässä, eli se tarkoittaa, että se menee päällekkäin, ja sitten mä voin tehdä näin, että ja sitten mä en osaa tarkasti siirtää sillä tiko, että ei olisi rakoa eikä värinää. Eli mitä mä teen? Poistetaan tämän, suljetaan kaikki. Poistetaan tämän more ja delete. Eikö niin? Näin. Ja katsotaan vähän zoom tästä alt, eli alt pohjaan ja sitten teen näin, että edit ja sitten tästä otetaan sauvan näin ja copy selected ja nimenomaan center ja nyt mä valitsen juuri tästä ja nyt olen aivan varmasti, että ei tullut rakoa eikä värinä, että se on niin tarkka. Nyt tosi kaunis. Hyvä. Ja mulla on 2 objektia, jotka mä voin linkittää yhteen, eli tools. Ja te näette, että edit ja link unlink, ne ovat harmaana, että mä valitsen nyt edit tästä ja shift pohjaan tästä olen valinnut molemmat ja sitten tools ja link. Ja nyt mulla on vain yksi objekti. Eikö niin, jos mä siirrän tämän koko objektin molemmat palikkat liikkuvat. Hyvä, kiitos, hei! Taas minä, Jorge Tuarado Sandboxissa ja olen tässä ja ihmettelen mitä mä tekisin, mutta kouluttaja teki hieno lipun tänään. Mitä jos tekisimme sitten toisen samanlaisen lipun, eikö niin? Eli create oikea klikkaamalla ja otetaan silinterin. Hyvä. Ja kestää vähän se silinterin. No nyt näyttää siltä, että liikenne on raskas tänään. Eli liikenne Amerikasta Suomeen tai Suomesta Amerikkaan, mutta ei välitetään. Eli Ctrl Shift vähän matalaksi ja Taper 45, mitä mieltä olette, ja Y45 olisiko sopiva alt pohjaan ja katsotaan. Joo, hyvä näyttää. Ja meillä on hieno perusta, eikö niin? Mutta mitä jos heti tekisin niin, että mä vaihtaisin tekstuureja, että mä olisin vähän metallia tähän, eli mä en muista missä on se metallitekstuuri, mä kirjoitan metal ja gray metal on tässä, löytyy automaattisesti näin ja select ja mulla on sitten hieno perusta anteeksi tästä. Hyvä. Nyt tehdään niin, että kopioidaan tyylikästä